Kansanedustaja Toimi Kankaanniemi täällä Uuraisten toritapahtumalla mukana. Kysyn tässä Toimilta, että kun Uuraisilla ollaan, niin minkälaisia yhtymäkohtia ja liittymää Toimilla liittyy Uuraisiin? No joo, tämä on tietysti Keski-Suomen ja melkeinpä voi sanoa koko Suomen tutuin paikka minulle. Tuossa torin laidalla olevassa talossa asuin perheen kanssa alkuun ja sitten täällä on 3-4 eri paikassa lähes 40 vuotta. Eli tutuksi tuli ja tässä takana olevassa, no ei näy nyt kun on tämä teltta, mutta on kunnantalo, jonka rakentamisessa olin vahvana vaikuttajana mukana ja niin edelleen. Ja Uurainen kasvoi voimakkaasti. Nyt tilanne on sitten kääntynyt ikävästi huonompaan suuntaan, mutta ihmiset on tuttuja ja paikat on tuttuja. Hyvät muistot. Selvä. No mennäänpä sitten eduskuntaan. Eli tällä viikolla oli kevätistuntokauden avajaiset ja minkälaisia asioita nyt keväällä sitten eduskunnassa on tulossa esille ja sitten liittyykö presidentin ja puhemiehen puheeseen jotain semmoista, joka jäi mieleen? No ensin näistä puheista, niin tietysti ne ovat aina vakioita, että presidentti pitää valtiopäivien avauspuheen, jossa hän ottaa ajankohtaisia asioita ja myös näitä periaatteellisia kysymyksiä esille, koska hän ei saa mennä ihan päivän politiikan kysymyksiin, sisäpolitiikan kysymyksiin. Ja siinä hän nyt käsitteli näitä ajankohtaisia vihapuhetta ja tällaista käyttäytymispuolta. Minusta nämä asiat on saaneet muutoinkin liian kohtuuttoman suuren huomion tässä. Siellä kansanedustaja jahdataan suorastaan tällä hetkellä ja presidentti kyllä sitten televisiossa oikos vähän, että ei hän tarkoittanut vain yhtä puolta, vaan hän näkee ongelmia joka puolella ja kaikkia muistutti siitä käyttäytymisestä. Minusta eduskunnan keskustelu ei ole mitään niin räväkkää eikä niin pahaa, että sitä tarvitsisi moittia. Se kuuluu luonteeseen ja työhön, että siellä käytetään värikästä kieltä. Vanhanen puhui sitten omalla tavallaan, mutta työ jatkuu ja uskon, että kaikki ottaa vähän opikseen, miettii puhetyyliä ja niin edelleen, mutta tärkeintä on, että asioita viedään eteenpäin ja kevään aikana nyt sitten, niin mä luulen, että kaikkein tärkeimmäksi tuleekin nämä Euroopan unionia koskevat asiat. Seuraavan vuoden rahoituskehykset, niihin liittyvät säädökset, joita ollaan tarkistamassa. Ja siellä on kaikkein vakavimmat Suomen kannalta nämä näkymät. Nyt kun Brexit tapahtui, Iso-Britannian ero ja sitten varoja ruvetaan käyttämään yhteiseen puolustukseen Ranskan johdolla ja moneen muuhun näihin ongelmiin, mitä on, niin meiltä maatalouden ja maaseudun rahoitusta leikataan rajusti, aluepolitiikan rahoja leikataan rajusti ja se tietää, että tämä kierre, johon nämä maakunnat ovat joutuneet ja esimerkiksi Uurainen ja tämän tyyppiset paikkakunnat ovat vaikeassa asemassa ja yhä vaikeammassa asemassa. Väestö kehittyy, keskittyy ja vanhenee. Että tulevaisuus ei ihan hyvältä näytä, mutta yritämme taistella koko Suomen puolesta. Hyvä, kiitoksia haastattelusta. Kiitos.